Yhtiön tilintarkastus on valmistunut. Mitä toimenpiteitä tämä vaatii yrittäjältä? Minä olen Juuso Häkkinen, tilintarkastaja Rantalainen Auditilla. Lue tilintarkastuskertomus ja siinä mahdollisesti esitetyt huomiot tarkasti läpi. Tilintarkastuskertomus on julkinen asiakirja. Lue läpi myös tilintarkastajan mahdollisesti antamat tilintarkastuspöytäkirja tai tilintarkastusmuistio. Niissä on mahdollisesti annettu suosituksia tai kehotuksia liittyen yhtiön hallintoon, sisäisten kontrollien tai taloushallinnon kehittämiseen. Edellä mainituilla asiakirjoilla tilintarkastaja voi kiinnittää huomiota myös yrityksen verotukseen ja tuoda mahdollisia veroriskejä ilmi, jotka yrityksen olisi hyvä huomioida. Keskustele tilintarkastajan kanssa myös yrityksen tulevaisuuden suunnitelmista. Hyvä tilintarkastaja ei ole pelkästään historian tulkki, vaan myös yrittäjän kumppani yrityksen kasvussa. Jos tuntuu, että kaipaat lisätukea yrityksesi kehittämiseen, pistä meille viestiä. Meillä pidetään huolta, että jokaiselle asiakkaalle varataan riittävästi aikaa yrityksen kehittämiseen.